Voi kuulkaas tätä ilon ja onnen päivää. Kävin tänään vähän Lidlissä ihan ruokaostoksella, mutta bongasinkin, että siellä oli kaikennäköistä mielenkiintoisia työkaluja sun muuta. Ja mä oon monta kertaa miettinyt, että mun pitäisi tehdä video, missä mä vähän testailen Lidlin työkaluja, koska siis nämä on todella halpoja, ei maksa paljon mitään, niin sillä just täytyy vähän testata, että voiko nämä niin kuin oikeasti olla millään lailla niin kuin toimivia. Ihan täysin rehellinen video, että onko nämä aivan sutta ja sekundaa vai mitä. Teippiä tuli ostettua, siis ihan duct tapea tai jesaria toisin sanoen. Toi oli varsin edullista, muistaakseni 4 €. Sitten ostin tämmösen pikaliiman €99. Siellä oli tämmönen veitsisetti tai mattopuukkosetti. Tää oli muistaakseni 4 € tai 5 € jotakin semmoista. Ja sit tässä oli kaikkein kallein setti, eli oliks tää nyt 9 € sitten tämmönen niin kuin työvaloautohommi. Aloitetaan silleen, että unboxataan toi veitsisetti. Sit voidaan testata vähän, että mitenkä noi mattoveitset toimii, että kuin teräviä ne on. Ja sen jälkeen voidaan testata tuon auton kanssa tuota työvaloa. Eli tästä lähdetään testailemaan. Katsotaan, saaks tätä pakettia nyt ilman veistä sitten auki. Mutta siis tämmösiä mattopuukkoja mun piti muutenkin ostaa. Ja nyt kun tuli tavallaan tarpeeseen, että kyllä mä koitan olla sillä lailla niin säästeleväinen kuin mahdollista, että en osta yleensä mitään kauhean turhaa. Mut tällaista oli muutenkin vailla tänne, koska tulee aika paljon kaikenlaisia paketteja ja sun muita. Ja mattopuukko on siihen hommaan aika kätevä työväline. Eli täällä löytyy 2 eri kokoa. Tässä on tää vähän isompi ja sitten on vähän pienempi. Aika jees. Ja täällä on vissiin vaihtoterä. Tää on jännä, että siis näin edullisia työkaluja tää tulee vaihtoterät mukaan meinaan. Siis pelkästään kun käy ostamaan tämmösen ison mattoveitsen, niin tää voi kaupassa äkkiä olla se 5-6 € ja samaan rahaan sit saa sitten vaihtoterät ja sitten ton pienemmänkin. Kattokaa, se on tämmönen ominaisuus, että tosta voi painaa näin ja sitten se palautuu heti. Tai sitten voi ottaa tälleen pidemmältä matkalta. Aika jännä ominaisuus. On mäkin totta kai kuullut juttuun mua vuosikymmeniä vanhemmilta, että silloin aikanaan ne Kiinassa valmistetut työkalut on ollut aika lailla surkeita tuotteita, mutta tää on niinku lähtötuntumaltaan ihan toimiva. Merkki on tämmönen kuin Parkside. Tää on ilmeisesti Lidlin on. Kokeillaan vähän aukasta näillä jotakin, vai aloitaanko tuolla pienemmällä? Näin. Tää nyt ei varmaan ole mitään ihan kauhean ammattilaista testaamista, mutta tuntuu, että niinku puree. Just tällaiseen käyttötarkoitukseen, mihin mä oon näitä hommannutkin, eli pakettia avaamiseen ja sellaiseen, niin varmaan oikein pätevää. Tätä jesaria on nyt vähän vaikea ehkä lähteä testailemaan, mutta tiedätte kyllä. Tää pikaliima oli kieltämättä vähän hetken mielijohteesta ostettu, mutta kun ajattelin, että ostetaan nyt vähän kaiken näköistä meinaa liimaakin, nyt aina tarttee välillä, kun tarttee vähän fiksailla jotain. Täytyy kuitenkin muistaa, että siellä ei ole patentti, jos se toimii. Että aukastaan tää paketti täällä. On kyllä oikeasti aika terävä tää. Totta kai tää on tämmöstä aika ohutta muovia, mutta silti tuntuu, että on aika terävä. Kannattaa olla varovainen, ettei satu katteensa. Aukastaa seuraavaksi tää työvalo. Katsotaan, miten tätä täältä aukee. Tässä oli semmoset peksit, että pitäisi olla 5 metrin toi piuha, 4,8 wattia ja sitten 400 lumenia. Ihan jees. Katsotaan, saaks tän täältä. Okei, ensimmäinen fiilis on se, että tää on aika halvan tuntunen tää klipsu, mutta ei tuomita sitä sen enempää. Sieltä saadaan toi piuhakin pihalle. Tässä oli muuten 3 vuoden takuu, se oli aika ihme homma. Eli tossakin se lukee, että siinä kassallakin mulle sanottiin, että 3 vuoden takuu, aika ihme homma. Ja onks tää nyt 9 € lamppu? Ihan ok, joo, tää on kyllä vähän semmonen, että tää on kyllä aika muovisen olone. Mut jos tää toimii, niin mikä siinä? Toi näyttää vähän ehkä toi liitos tossa siltä, että en tiedä kuinka pitkä ikäinen tää on. Nyt mä ymmärrän, miksi tässä on 3 vuoden takuu. Mut siis joo, en mä tiedä, siis hintasekseen varmaan ihan toimiva. Lamputhan ei oo ikinä ihan ilmaisia, mut katsotaan lähinnä, että paljon se sitten tuottaa sitä valoa. Hei, tää roskat roskii, nostetaan Mersu nosturilla ylös ja sit kokeillaan vähän, että kuinka hyvin tuo lamppu näyttää. Mä oon heittänyt sinne auton alle nyt noin nosturin tassut. Mä oon kattonut, että ne on varmasti oikealla kohillaan, niin sitten vaan virrat tuosta päälle noin ikkään ja sit lähdetään nostamaan. Katsotaan, että se nousisi mahdollisimman tasaisesti, että se olisi tasapainossa toi auto. Aika hyvin se on keskellä. Mä oon aika vähän käyttänyt nosturia, mä koitan olla mahdollisimman varovainen yö alkuun, eli paljon tulee katsottua, että siellä on kaikki varmasti kohillaan, ettei käy sitten mitään aksidenttiä. Mersus on onneksi tosi hyvät nostopisteet, että siellä on tavallaan sellaiset selkeät kohdat, mistä se kuuluu nostaa. Se on aina hyvä todeta, että se ei putoa mihinkään. Eli nostetaan se nyt ihan ylös asti ja katsotaan sitten sinne alle. Joku sanoi mulle, että silloin kun sitä nostaa, niin kannattaisi samaan aikaan painaa tuota lukkojen nappia, että se ei noin kuluisi noin lukot, mutta valitettavasti sitä ei voi nostaa sillä lailla. Noin, ja sitten kun se on tarpeeksi korkealla, niin painetaan tosta tuohon
Lukon varaa, noin se tipahtaa ja se ei tule sit sieltä kyllä missään nimessä niskaan, kun se on Lukkojen varas. Se on nyt siellä. Täältä näyttää Mersun pohja. Aika likanenhan se on. Ei mikään yllätys. Lähdetään settimään jostakin jatkoroikkaa. Jatkoroikkaa meille. Eli ainoa huono juttu, mitä mä mietin tuossa ton työvalon kanssa, niin oli se, että koska se ei ole niin kuin langaton, tai siis siinä ei ole akkua, niin täytyy aina vähän niin kuin jatkoroikan kanssa leikkiä. Tää on aina mahdollinen uhka, ettei sitten vahingossa kompastu näihin piuhoihin, mutta testataan nyt vaan vähän, että miten se toimii. Että se oli sen hintainen lamppu, että jos sillä vähän olisi apua, niin se olisi jees. Mistähän mä löytäisin vaan virtaa jostakin? Siinä on nyt kaapelikella taisteluasemissa, vedin tuolta vaan lähimmästä pistokkeesta virraa ja törkkäsin tän kiinni. Nyt ensimmäinen testi, miten tää valasee. Okei, joo. Ainakin tällä voi vähän huomiovaloa antaa. Halliskin on onneksi aika hyvät valot, mutta katsotaan nyt, onko tässä mitään apua. No joo, niin kuin huomaatte, niin kyllähän tää aika hyvin valasee, jos täytyy kattella täältä. Mut sit jos katsotaan esimerkiksi täältä, niin kyllä on joo. On tämmönen 300 000 menty Mersun alusta. Hienoa on, kun pääsee nosturilla nyt kattelemaan vähän sen, mutta on tässä vähän se, että kun on niin paljon pohjamuoveja tämmöisessä Mersussakin, niin ei tosta oikein pysty sanoa, että mitä tuolla alla on. Testataan nyt vähän, eli siis siinä on 5 metrin piuha, ja kattokaa, sitä on heti vähän solmussa. Mä arvasin, että tässä voi tulla vähän tämmönen ongelma, mutta mun mielestä tää toimii varmasti ihan varsin hyvänä tämmöisenä niin kuin varalamppuna. Ja katsotaan, jos kun se laitetaan roikkumaan vaikka tohon. Eli joo, tää on ihan hyvä, että siinä on toi koukku. Vähän se on ehkä heppone, mutta siihen se voi jättää roikkumaan ja nyt voi lähteä vaikka kattelemaan täältä AP-santureita tai mikään toi olikaan. Mun täytyisi vähän kattella jossain kohdassa sitä Mersun ilma-alustaa, eli sieltä pitäisi kuivata vähän semmosia ryyneen vai miskä niitä sanotaan, mutta se on varmaan sitten ihan oma videonsa. Tällä kertaa testailtiin siis lyhykäisyydessään vähän noita Lidlin työkaluja. Semmonen niin kuin alkuvaikutelma on mun mielestä ihan jees, koska täytyy kuitenkin muistaa, että ne on ihan todella halpoja. Tuo lamppu oli sen 8 tai 9 euroa, olisiko se ollut 899 eli 9 euroa. Mattopuukot, ne oli 5-6 EG, sitten tommoset Jesari ja muuta saa sieltä väliin tosi huokeeseen hintaan. Et silloin kun käy ruokakaupassa Lidlissä, niin kannattaa kyllä pitää silmät auki, meinaa sieltä voi löytyä aika hyviäkin työkaluja välillä. Kyllä toi on mun mielestä ainakin ihan kirkas valo näyttäisi oleva, kenties siinä on se 400 lumeni. Hei kuulkaas, tää video olisi tässä, kertokaa ihmeessä olokerran kommenttiosiossa teidän kokemuksia tämmöisistä varsin edullisista työkaluista, että kuinka usein on tullut petyttyä ja kenties tästä Mersustakin jotain kontenttia voidaan nyt kuvata, kun se on samalla tässä nosturissa, mutta se on sitten jonkin toisen päivän teema. Eli kiitti ja kuitti, palataan asiaan ja tässä kohin kanavatilauksia yläpeukku videolla. Mä olen puhunut.